Office 365 pilvipalveluihin pääset kätevästi kirjautumaan kirjoittamalla selaimen osoiteriville edupalvelut.fi ja sinulle avautuu kirjautumissivu, johon kirjoitamme Wilma-tunnukset. Ja avautuva näkymä on tämänlainen, jossa näkyy Office 365 erilaisia ohjelmia, joita voimme käyttää, Wordia, Excelia, PowerPointia, niin sanotusti online-tilassa, eli nämä ohjelmat eivät ole siellä koneella fyysisesti asentuneina, vaan ne tulevat suoraan internetistä käyttöön. Jos haluaa nämä ohjelmat asentaa omalle kotikoneelle, niin täältä löytyy linkki Asenna, ja nämä ohjelmistot on mahdollista asentaa 5 koneelle. OneDrive on sovellus, jota koulussamme tullaan kaikkein eniten käyttämään. Sinne voidaan taltioida tiedostoja, niitä voidaan jakaa, joten OneDrive olisi hyvä valinta aloitussivuksi, ja se voidaan valita aloitussivuksi menemällä yläpalkkiin rattaan kuvaa, Office 365 asetukset ja aloitussivu, ja täältä vaihdamme OneDrive ja tallenna. Navigointi Office 365 tapahtuu kätevästi todellakin täältä yläpalkista, joko tästä Office 365 tai tämä vasemmalla oleva neliö. Ja täältä pääsemme tuohon OneDriveen. OneDriven näkymä on tämän kaltainen. Minun OneDrivessa näkyy 4 kansiota, jotka sisältävät tiedostoja. Tänne voimme tallentaa omia tiedostojamme, tekstitiedostoja, valokuvia ynnä muita, ja niitä voimme jakaa myös muiden kanssa. Eli jaetut kanssani löytyvät täältä. Muut henkilöt ovat jakaneet minulle tiedostoja, joita en voi kylläkään poistaa. Ainoastaan näitä omia tiedostoja, kansion sisällä löytyviä tiedostoja, voin poistaa tätä kautta halutessani. Ja näitä tiedostoja voin siirtää toisiin kansioihin ja niin poispäin. Jos haluan luoda uuden kansion, se tapahtuu täältä, ja myös voin avata uuden dokumentin, Word-asiakirjan, Excel-työkirjan tai niin poispäin. Roskakori löytyy täältä, joka on hyvä aina silloin tällöin tyhjentää, jotta sinne ei kasannut turhia tiedostoja rasittamaan ohjelmaa. Ja viimeisimmät tiedostot löytyvät täältä ja niin poispäin. Ylhäällä oikealla löytyy oma nimi, josta voimme mennä tarkastelemaan omia asetuksia ja tietoja. Näin. Ja nyt jos haluan palata takaisin OneDriveen, se tapahtuu kätevästi täältä vasemmalta ylhäältä ja OneDrive.
Ohjelmasta ulos kirjautuminen tapahtuu ylhäältä oikealta omasta nimestä ja klikkaamalla ja kirjaudu ulos.